Mä oon aina halunnut olla yrittäjä ja mä olin silmälasiliikkeessä 13 vuotta ja sitten siinä lopussa kävin semmoisen naisyrittäjäkoulutuksen ja yhtäkkiä Uudestakaupungista loppui viimeinenkin kenkäkauppa ja siitä sitten heti samana päivänä kun sain tiedon, niin päätin aloittaa kenkäkauppia. Ajatuksella, että tehdään ihan erilainen kenkäkauppa ja jokaiselle löytyy jalkineet. Mä haluan, että kengät ovat kunnolliset, kengät sopivat jokaisen jalkaan ja se ajatus, että kun tullaan ostoksille, niin meillä on kivaa, meillä on asiantuntevuutta ja ehdottomasti palvelua. Semmoinen vähän vanhanaikainenkin palvelu, että me tosiaan konttaamme asiakkaan edessä ja haetaan niitä kenkiä. Alina on ihan selkeästi kivijalkaliike, mutta meillä on myös verkkokauppa. Meillä on kaikki kengät siellä esillä. Alinasta löytyy ihan varmasti haastaville jaloille kengät. Se haastavuus siis tarkoittaa vaivaselluita, turvonnutta nilkkaa, turvonnutta jalkaa. Varmasti löytyy. Tulepa Alinaan. Uskon, että viihdyt. Meillä on hyvä fiilis ja ihan varmasti hyviä kenkiä. Tervetuloa!